Uusi Ford B-Max avaa ovet uusille mahdollisuuksille. Terve jälleen PK:n Kataluniasta Euroopan Tourin karsinat, ja nyt on 3 päivää pelattu. Mennään vähän kolmanteen kierrokseen, mitä lähti tapahtumaan. Me lähdettiin heti aluksi seuraamaan Roope Kakkoa, joka oli juuri 70 paremmalla puolella lähdet tässä kolmanteen päivään. Roope lähti viimeisessä ryhmässä Stadium Courseille, eli tuolle vaikeammalle kymppireijältä. Ei lähtenyt ihan optimaalisesti liikkeelle, vaan Roopella oli aika iso hukin vasemmalle, ja sieltä sitten jouduttiin hetken aikaa etsimään palloa, kunnes Juho sitten hienosti siellä kameraa toisella puolella löysi pallon ja saatiin erittäin hyvä bogi ykkölle erittäin pitkän bogiseivin jälkeen. Ja seuraava reilä kentän 11 Roope laittoi sitten salkkuun taas sen 15 metrisen birdie-putin, joten kelkka kääntyi hyvin nopeasti. Me nähtiin siinä, mitä 7 reikää kerettiin Roope peliä katsomaan, niin aika paljon vinoja, villejä, avauksia, mutta sitten toisaalta loistavia seivejä. 2 birdie ja 2 bogi oli siinä vaiheessa tullut kortti ja Roope oli paarissa kierrostaan. Lunta tuli tupaan kuitenkin 10 ja 11 oli, eli kentän 1 ja 2, jossa Roope teki bogit, kunnes sitten Eagle 3 toi Roope taas takaisin tulokseen +1. Roopesta kuitenkin teki triplan kentän 4. väylällä, joka oli aika kova kolaus unelmiin. Roope tulos loppui tänään +4 ja sijoitus on tässä vaiheessa 100 hieman huonommalla puolella. Roope lähtee huomenna Tour-kentälle ensimmäisenä, joten sieltä saa kova rundi tulla, että Roope nousee jatkoon pääsyyden joukkoon, koska 4 rundin jälkeen täällä on katti, josta 70 parasta pelaajaa menee katista läpi. Roope tarvii huomenna -4 -5 kierrokset, mutta se on erittäin täysin mahdollinen. Peter Erofeev tänään mahtava rundi jälleen. Lähti Tourkenta takaisin liikkeelle, teki siinä etuisin, pelasi paarissa parilla pöydällä ja parilla bogilla, kunnes sitten taas tää takaisin, eli kentän etuisi oli Patulle vahva. 4 birdie ja niistä meille tuli kameralla erityisesti tuo 6. birdie, jossa Patu laittoi hyvän lähestymisen pari metriä, putti sisään 7. Erittäin hyvä, mahtava lobilyöt bunkkeri alarinteestä ihan lipun viereen melkein salkkuun. Siitä 2. birdie peräkkäin vielä seuraavalla, eli kentän 8. väylällä Patulle mahtava avauksia ja laittoi sitten foralta 7. birdie sisään. Tänään -4 ja Patu on tässä vaiheessa 11. Nyt mennään Mikko Korhosen haastatteluun. Mikko Korhonen tässä vaiheessa jaettu 3. Mikko, puolet kilpailu takana. 3 kierrosta menty ja 3 kierrosta jäljellä. Tänään 66-4 alle ja se oli ilmeisesti juuri sitä, mitä tilattiin. Joo, ihan hyvä päivä, ihan steady päivä. 5 birdie, 1 bogey ja ei oikeastaan ihan steady vetämistä, ei sen kummempaa. Mikä tässä nyt on ollut tällä viikolla se juttu, mikä on nostanut Korhoja tuonne kärkikolmikkoon? Mikä on se pelin osa-alue, joka on ollut ylitse muiden? No ei varmaan mikään. Ehkä semmoinen yleinen rentous ja tavallaan paineettomassa tilassa pelaaminen. Että se on ehkä ollut se, että kaikki osa-alueet toiminut ihan hyvin. Putti nyt ei ehkä ihan vielä ole lähtenyt niinku salamoimaan, mutta muuten ihan jees. Niin, millä tavalla on vaikuttanut tämä, että Tuomas Tuominen on ollut kantamassa bagia 3 päivää? No hyvällä tavalla, että Tuomas on ollut rauhallinen niin kuin hän on aina ja se sopii mulle kädinä, että kädi on rauhallinen. Ja kyllä tosi hyvin on mennyt niin kuin kemiat Tuomaksen kanssa. Okei, nyt me tiedetään, että kyseessä on ihan hirvittävän pitkä kilpailu, 6 kierrosta. Täällä nyt on sultakin lähtenyt kengät pois jalasta rundin jälkeen. Millä tavalla tämä niin kuin eroaa sitten normaalista 4 päivästä? No vähän pidempi tietenkin, että samat jutut pitää vaan tehdä joka päivä ja joka ilta ja et kroppa on aamulla valmiina sitten uuteen kierrokseen, että päivä kerrallaan se on, se kannattaa. Ei kannata miettiä sitä, että 6 päivää pitäisi pelaa. Millaiset henkiset hypnoista tässä pitää vetää, että sä pystyt vetämään lyönnin ja päivän kerralla, ettei mennä vielä sinne, että okei, että kortti alkaa olla aika lähellä? No ei mitään, just tää lyönti kerrallaan juttu, niin sitä kun pystyy toteuttamaan niin kuin vaikka 90%, niin se on aika hyvä jo. Okei, huomenna luvassa Stadium Course ja vähän vettä jopa luvattu tänne alueelle. Millä ajatuksella? No, hyvällä ajatuksella. Lyönti kerrallaan huomenna ja siitä lähdetään liikkeelle taas. Mikko, lyönti kerrallaan, Korhonen, me päästään sinut tässä vaiheessa rangelle ja kaikkea hyvää huomiselle jälleen. Kiitos.